5 pitkälle säästölistan teossa eilen edistetään? No kyllä se tuossa 10 paikkeilla oli valmis, eli nyt se lähtee ryhmien arvioitavaksi niin kuin tarkoitus olikin. Miltä se näyttää, kun te sitä arvioitte? No kyllä se kova lista on ja kipeitä paikkoja siellä on, mutta katsotaan, jos siitä saataisiin vielä parempi tuolla ryhmien käsittelyssä. Mutta sinne se nyt sitten päätyy. Loppusumma on sen 4 miljardia. 4 miljardia ja 5 miljoonaa. Minkälaisesta säästölistasta on kysymys? Mikä on konkretian taso? Konkretian taso on tarkka, mutta en vielä sisältöihin mene, koska otsikot vielä voi muuttua siinä matkan varrella. No, voiko kertoa esimerkiksi, kuinka paljon lähtee suurin piirtein sosiaali- ja terveyssektorilta tai mistä muualta, voiko suuruusluokkaa kertoa? Ei voi vielä kertoa, eli vielä tämä rakennekin varmaan muuttuu matkan varrella, mutta nyt on joku pohja, mistä keskustella. No onko säästöt tehty niin, että se on koko vaalikaudelle vai meneekö nämä 4 miljardin säästöt seuraavalle vaalikaudelle? Päätökset nyt ja aikataulu voi sitten mennä pidemmällekin, mutta pääasiassa tämän vaalikauden puolella. Onko lista nyt siis sellainen, että siitä jotain voi lähteä pois ja jotain tulla tilalle? Kyllä. Kuinka paljon sinne jäi ulkopuolelle vielä säästettämään? No osa voi olla tämmöisiä lyhyellä tähtäimellä vaikuttavia rakenteellisia asioita, sitten, joita toivottavasti tuolta listan sisältä löytyy sitten siihen toiseen koriin. Ettei tarvitsisi niin paljon tehdä suoria säästöjä. Katsotaan nyt, mihin tämä johtaa. Onko indeksijäädytyksiä teidän ja kokoomuksen vaaliohjelmassa oli indeksijäädytyksiä, niin tarviiko olla suuri ennustaja, jos sanoo, että indeksijäädytyksiä löytyy säästölistä? Olen insinööri-ennustaja. Sote-uudistus, missä vaiheessa se on? No, sote-uudistusta on jauhettu kans illalla ja kyllä siitä osia tulee nyt puheenjohtajien pöydälle. Kuinka yksituumaisia puheenjohtajat on siitä? No katsotaan nyt, me ei ole vielä siitä puheenjohtajien kanssa keskusteltu, mutta siihen pitää löytää sellaiset nuotit, että siinä on selvä polku nyt sitten maaliin saakka soten kanssa. Ja tuon perustuslakivaliokunnan lausunnon läpi sitten päästään. Onko siinä pohjamallina kuntayhtymät vai keskustan hellimä ajatus maakunnista? No jompikumpihan siinä täytyy olla se lopputulos, mutta sitä nyt hierotaan vielä. Eli kahteen asiaan pitää löytää ratkaisu tähän demokratiaan ja rahoitukseen. Missä vaiheessa sotesta saadaan lisää tietoa? Onko se perjantaihin mennessä vai ensi Joo, perjantaina se on meillä tuolla prosessikaaviossa sen päätöksen paikka, että siihen asti sitä hierotaan. Mutta sitä ennen pitää löytää myöskin se kuntien miljardi, eli tehtävien karsinta tai normien muuttamisen niin kuin päälinjaukset. VM:hän on tässä viime vuosina useamman kerran esitellyt, miten kestävyysvaje katetaan. Onko tässä lähtökohtana tämä ajatus, miten sitä on VM:ssä aikaisemminkin ajateltu? No, meillähän on ollut ihan hyviä otsikoita, mutta se toimeenpano on puuttunut. Ja nyt haetaan sellaiset selkeät nuotit joka asiaan, että se on toimeenpantavissa nyt sitten vaalikauden aikana. Soini sanoi, että tämä sote on tärkein yksittäinen asia tänään saapuessaan tänne. Ylivoimaisesti suurin on soten vaikutus. Noin 3 miljardia on siinä soten korissa. Hyvä, kiitos.